Samppania kimalteli laseissa kuin pienet vangitut aurinkot, eikä Marianna Virtasella ollut aikaa ihailla mitään siitä. Hän kulki Grand Imperiali hotellin juhlasalin poikki, tarjotin kanapeita oikeassa kädessään ja ajatukset tiukasti kiinnittyneinä tyttäreen, jonka oli jättänyt naapurin 70-vuotiaan rouva Ainon hoitoon. Rouva Aino nukkui enemmän kuin oli hereillä. Kello oli melkein 11 illalla ja Sohvi, hänen 8-vuotias tyttärensä, tarvitsi jonkun todellisen lähelleen. Marianna kiersi ryhmän naisia, joilla oli valtavat korut ja harjoitellut hymy, väisti tarjoilijan, joka melkein kaatoi pullon tuontiviiniä, ja pysähtyi pöydän eteen, jossa 2 miestä keskusteli liiketoimista sillä intensiteetillä, jolla uskotaan maailman pyörivän omien päätösten ympärillä. Hän tarjosi kanapeita ammattimaisella hymyllä, sai välinpitämättömän nyökkäyksen ja jatkoi matkaansa. Oli kulunut 4 kuukautta siitä, kun Marianna oli vaihtanut valkoisen takkinsa hotellin harmaaseen univormuun. 4 kuukautta siitä, kun hänen elämänsä oli romahtanut räjäytetyn rakennuksen tarkkuudella, laskelmoidusti, harkitusti, jättämättä jälkeensä käyttökelpoisia jätteitä. Professori Reima Korhonen, hänen ohjaajansa lähes vuosikymmenen ajan, oli julkaissut maan suurimmassa tiedelehdessä artikkelin, jossa oli vain hänen oma nimensä. Artikkeli sisälsi 3 vuoden ajan hänen työtään, molekyylit, yhdisteet, kaavat, unettomat yöt, toiveet, syövän vastaiset yhdisteet, tutkimuksen, jota hän hiljaa kutsui elämäni työksi. Kun hän kohtasi miehen, tämä nauroi. Sitten hän käytti kaiken vaikutusvaltansa varmistaakseen, ettei yksikään laboratorio, yksikään yliopisto, yksikään tutkimuslaitos Suomessa halunnut kuulla Marianna Virtasen nimeä. Kirje, jonka hän levitti yhteystahojensa kesken, väitti, että nainen oli epävakaa, epärehellinen, että hän oli yrittänyt varastaa kunnian tutkimuksesta, joka ei ollut hänen. Valhe oli karkea, mutta sen oli allekirjoittanut mies, jolla oli 30 vuotta kokemusta ja akateemisia palkintoja seinällään. Ja niin hän päätyi Grand Imperiaaliin. Tuoillan gaala oli kunnianosoitus Riku Salmiselle, Salminen konsernin toimitusjohtajalle, sijoituskonsernille, joka ulottui hotelleista lääkelaboratorioihin. 38-vuotias, kotoisin teollisuussuvusta Keski-Suomesta, Riku oli perinyt isänsä liiketoiminnan ja 10-kertaistanut sen yhdistelmällä aitoa lahjakkuutta ja eleganttia julmuutta. Hän oli sellainen mies, joka ei koskaan huutanut. Hän mieluummin tuhosi hiljaa, hymy huulillaan ja viinilasi kädessään. Marianna näki hänet ensimmäisen kerran, kun hän kulki tarjottimen kanssa lähellä keskialuetta. Hän nauroi jollekin, mitä hänen avustajansa oli sanonut, ja naurussa oli jotain liian leveää, liian laskelmoitua, mikä häiritsi Mariannaa ilman, että hän osasi selittää miksi. Hänen vieressään nainen punaisessa mekossa, Isabella Lehtonen, hänen tyttöystävänsä, hymyili suullaan ja tarkkaili silmillään. Se oli sellainen huomio, joka ei ollut hellyyden osoitus. Silloin tapahtui onnettomuus. Marianna ei nähnyt askelmaa, tai pikemminkin näki sen liian myöhään. Tarjotin liukui hänen kädestään juuri sillä hetkellä, kun hän kompastui, ja kanapeiden leviämisen ääni valkoiselle marmorille oli tarpeeksi kova kääntämään joitakin päitä. Hän putosi polvilleen, univormu rypistyneenä, polvi särki, ja alkoi kerätä pikkusuolaisia käsillään sillä epätoivoisella nopeudella, jolla tiedetään, että virheillä on seurauksia. Ääni tuli ylhäältä, katsokaapa mitä täällä on. Se oli Riku. Hän oli lähestynyt Mariannan huomaamatta seuranaan pieni joukko uteliaita vieraita. Hän katsoi Mariannaa sillä ilmeellä, jonka jotkut rikkaat ihmiset kehittävät, sekoitus huvitusta ja halveksuntaa. Ikään kuin toisten onnettomuus olisi heidän ilokseen luotu näytelmä. Palvelija, jolla on elefantin armo kristallikaapissa, hän sanoi, ja muutama nauru levisi ryhmässä. Marianna nousi seisomaan. Hän oli 34-vuotias, keskeneräinen tohtorin tutkinto ja tytär odottamassa kotona. Hänellä ei ollut tilaa nöyryytykselle, mutta hänellä ei ollut tilaa reagoida, koska hän tarvitsi tätä työtä. Pyydän anteeksi, herra, hän sanoi hillityllä äänellä. Riku tutki häntä uteliaana.
Hänessä oli jotain, mikä ei sopinut siihen ympäristöön, ryhti, katse, jotain, mitä hän ei osannut nimetä, mutta mikä häiritsi häntä hieman. Sinulla on mielenkiintoiset kasvot, hän sanoi, ikään kuin se olisi loukkaus. Harmi, että univormu ei sovi. Isabella keksi idean. Hän lähestyi sillä hymyllä, jolla juuri on keksitty hauska leikki, ja osoitti salin sivunäyteikkunaan, jossa oli esillä haute couture-mekko. Se oli helsinkiläisen suunnittelijan Beatrice Niemisen luomus, kokonaan samppanjan väristä silkkiä käsin kirjailuin, osa kokoelmaa, joka huutokaupattaisiin myöhemmin samana iltana. Arvioitu arvo painettuna pieneen kylttiin vieressä. 2 miljoonaa euroa. Riku kulta, Isabella sanoi makealla äänellä. Mitä jos lyötäisiin hauska veto? Jos tämä neito saa tuon mekon päälleen ja näyttää todella elegantilta, menet naimisiin hänen kanssaan. Naurua. Paljon naurua. Joku nosti matkapuhelimen kuvaamaan. Marianna tunsi lämmön nousevan kasvoilleen. Hän tunsi vihan tiiviin ja kuuman kuin hiillos. Hän katsoi Isabellaa, joka nauroi silmät julmuudesta kiiluen. Hän katsoi Rikua, joka pudisti päätään hymyillen, pitäen ideaa absurdina, mutta viihdyttävänä. Miksi ei, hän sanoi olkiaan kohauttaen. Jos palvelija saa tuon 2 miljoonan euron mekon näyttämään siltä, että se on tehty hänelle, vannon, että menen naimisiin. Lisää naurua, lisää matkapuhelimia nostettuna. Marianna ajatteli sohvia, ajatteli tyttärensä kasvoja samana aamuna, kun tämä kysyi, miksi äidin täytyi työskennellä aamuyöllä. Ajatteli 3 vuoden varastettua tutkimustyötä, Reima Korhosen kirjettä, laboratorioita, jotka eivät vastanneet hänen sähköposteihinsa. Ajatteli kaikkia niitä kertoja, kun hän oli niellyt vihan, koska hänellä ei ollut valinnanvaraa. Hän katsoi suoraan Riku Salmista. Hyväksyn, hän sanoi. Seurannut hiljaisuus kesti ehkä 2 sekuntia. Sitten sorina alkoi uudelleen kiihtyneenä, odottaen naurunalaiseksi tekemistä. Isabella nauroi jo ennen kuin Marianna astui väliaikaiseen sovituskoppiin lavan taakse. Kokoelmasta vastaava, laiha ja paniikinomainen assistentti yritti puuttua asiaan, mutta Riku hiljensi hänet eleellä. Marianna meni yksin sovituskoppiin, sulki verhon, seisoi hetken, katsellen vaaterekissä roikkuvaa mekkoa, jota valaisi heikko valo. Sen kauneus oli häiritsevä. Hän silitti sormillaan silkkiä ja hengitti syvään. Hän ei ollut valinnut tätä hetkeä, mutta hän oli saapunut tänne kantaen kaiken, mitä hän oli. Ja kaiken, mitä hän oli, kuten hän pian huomaisi, oli enemmän kuin mikään juhlasali oli koskaan nähnyt. Kun hän tuli ulos sovituskopista, salissa vallitsi hiljaisuus. Mekko istui kuin se olisi ommeltu hänen vartalolleen. Samppanjan värinen silkki vangitsi valoa tavalla, joka näytti tarkoitukselliselta, ja Marianna käveli ryhdillä, jolla ei ollut koskaan elämässään tarvinnut pyytää anteeksi olemassaoloaan. Se ei ollut turhamaisuutta. Se oli jotain vanhempaa ja vakaampaa kuin se. Hän pysähtyi Riku Salmisen eteen, jolla ensimmäistä kertaa sinä iltana ei ollut valmista hymyä. No, hän sanoi matalalla äänellä, niin että vain Riku kuuli ensimmäisen osan, näyttää siltä, että sinulla on lupaus pidettävänä. Riku avasi suunsa, sulki sen. Matkapuhelimet jatkoivat kuvaamista. Mutta olkaa rauhassa, Marianna jatkoi, nyt selvällä äänellä koko salille. Sillä en menisi naimisiin teidän kanssanne, vaikka olisitte viimeinen mies tällä planeetalla. Hyväksyin tämän vedon todistaakseni yhden yksinkertaisen asian. Ihmiset eivät ole viihdettä, ja mikään rahallinen arvo ei muuta sitä. Seurannut hiljaisuus oli tällä kertaa erilainen. Se oli hiljaisuus niiltä, jotka eivät tienneet, pitäisikö aplodoida vai kadota. Isabella reagoi ensimmäisenä. Hän osoitti Mariannaa etusormellaan ja sanoi äänekkäästi, hän varastaa mekon, joku soittakoon vartijat. Ja juuri sillä hetkellä kaikki alkoi romahtaa tavalla, jota kukaan siinä salissa ei osannut ennustaa. Vartijoita ei tarvinnut kutsua. Rikun kumppani ja yksi harvoista gaalassa läsnäolleista, joka näytti syntyneen ihmisarvon tunteen kanssa, Kustaa Kivelä, asetti oman ruumiinsa Mariannan ja 2 lähestyvän vartijan väliin. Kustaa oli 42 vuotta vanha, ohimoillaan harmaantuneet hiukset ja tapana tarkkailla ennen puhumista.
Hän oli seurannut koko illan tapahtumia epämukavasti, tunnistaen epäoikeudenmukaisuuden, mutta löytämättä vielä oikeaa hetkeä sanoa sitä. Riittää, Kustaa sanoi vakaasti, mikä ei vaatinut äänenvoimakkuutta. Hän ei varasta mitään. Mekko on ehjä. Isabella avasi suunsa vastustaakseen, mutta Riku kosketti häntä kevyesti käsivarteen. Rikun kasvoilla oli sillä hetkellä jotain, ilme, joka ei ollut aivan häpeää, mutta sen läheinen sukulainen, ja se sai Isabellan perääntymään. Sali tarkkaili. Matkapuhelimet kuvasivat yhä. Marianna palasi sovituskoppiin kiireettömästi. Riisui Mekon samalla huolellisuudella, jolla oli sen pukenut, taittoi sen vaaterekkiin ja tuli ulos harmaassa univormussaan, tyhjä tarjotin kädessään, ikään kuin viimeiset 10 minuuttia eivät olisi tapahtuneet. Mutta ne olivat tapahtuneet, ja matkapuhelinkamerat olivat todistajia. Hän työskenteli vuoron loppuun asti. Oli pöytiä siivottavana, tarjottimia täydennettävänä ja polvi, joka särki huomaamattomasti putoamisen jälkeen. Hän ei sanonut sanaakaan tapahtuneesta, vain työskenteli. Ilta oli jo hämärtynyt, kun esimies Claudia Kallio kutsui hänet syrjemmälle takakäytävän nurkkaan. Claudia oli 50-vuotias, hiukset värjätty ruskeiksi ja tapana hymyillä suullaan, samalla kun silmät välittivät toisen viestin. Hän oli sellainen pomo, joka tiesi tarkalleen, kummalta puolelta leipää voi oli, eikä koskaan lipsunut. Aiheutit vakavaa hämmennystä tänä iltana, Claudia sanoi ilman esipuheita. Eräs vieras nöyryytti minua julkisesti, Marianna vastasi. Herra Salminen on yksi tämän hotellin suurimmista sponsoreista. Claudia asetti nimikylttiään ikään kuin lopettaisi väittelyn. Huomenna olet siirretty Pesulaan, yövuoro 3 aamulla 11. Marianna seisoi paikallaan. Pesula oli hotellin kellarissa, ilman ikkunoita, jatkuvan teollisuuskoneiden melun ja iholle tarttuvan kosteuden kanssa. Yövuoro oli se, jota kukaan ei halunnut. Ja Sohvi tarvitsi jonkun kotona yöllä. Siirto on rangaistus, Marianna sanoi. Siirto on resurssien uudelleenjärjestelyä, Claudia korjasi tavallisella hymyllään. Voit allekirjoittaa lomakkeen nyt tai luovuttaa nimikyltin. Marianna allekirjoitti. Hän otti bussin takaisin kotiin hieman puolenyön jälkeen. Asunto oli pieni, Kalliossa, Helsingissä, toisessa kerroksessa hissittömässä rakennuksessa, joka haisi kostealle ja naapureiden ruualle. Rouva Aino nukkui sohvalla hänen saapuessaan, televisio päällä viihdeohjelmassa, ääni minimillä. Sohvi oli sängyssä, halaten nallekarhua, jonka Marianna oli voittanut tieteellisessä kongressissa Tampereella vuosia aikaisemmin, kun maailma vielä tuntui järkevältä. Marianna seisoi huoneen ovella katsellen tytärtään pitkän hetken. Sohvi oli 8-vuotias ja hänellä oli äitinsä silmät, ja hän ymmärsi jo enemmän kuin lapsen pitäisi tarvita ymmärtää vaikeuksista. Hän ei koskaan valittanut pienestä asunnosta, ei koskaan pyytänyt asioita, joita hänen luokkatovereillaan oli. Joskus se sattui enemmän kuin jos hän olisi pyytänyt. Seuraavana aamuna video oli saavuttanut 300 000 katselukertaa. Marianna huomasi tämän, kun hän avasi matkapuhelimensa vietyään Sohvin kouluun. Joku oli leikannut edellisen illan dramaattisimman hetken Mariannan tulon sovituskopista Rikun kohtaamiseen ja julkaissut sen yksinkertaisella otsikolla, kun palvelija jätti kaikki sanattomiksi. Kommenteissa ihmiset väittelivät, jotkut nauroivat, toiset olivat tuohtuneita, monet pyysivät tietää, kuka tämä nainen oli. Hän sulki matkapuhelimensa ja meni hotellin kellariin. Pesula oli juuri sellainen kuin hän oli kuvitellut. Suuri, meluisa, kostea, valaistu hieman surisevilla loisteputkilla. Teollisuuskoneet pienten autojen kokoisina sekoittivat lakanoita ja pyyhkeitä loputtomissa sykleissä. Huuhteluaineen haju oli niin voimakas, että se tarttui vaatteisiin tuntikausiksi ulos tultua. Siellä hän tapasi Benitan. Benita Lahtinen oli 56-vuotias, hiukset leikattu lyhyeksi ja tapa liikkua koneiden välissä, joka vihjasi vuosikymmenien intiimiydestä sen ympäristön kanssa. Hän oli työskennellyt hotellissa 18 vuotta ja tunsi kellarin kuin kartografi karttansa. Kun Marianna saapui, hämmentyneenä etsien paikkaa laukulleen, Benita löysi hänet. Ensimmäistä kertaa täällä alhaalla.
Benita kysyi ilman draamaa. Siirretty eilen illalla. Benita nyökkäsi päätään kuin vastaanottaisi tietoa, jota oli jo odottanut. Istu tähän, näytän sinulle, miten koneet toimivat. Niillä on oma persoonallisuutensa, vannon sen. Benitassa oli jotain, mikä teki kellarista hieman vähemmän raskaan. Hän työskenteli hyräillen hiljaa lauluja, kertoi tarinoita kuuluisista vieraista, jotka hän tunnisti vaatteistaan eikä koskaan kasvoistaan, ja hänellä oli taito puhua vaikeista asioista, saamatta ihmistä tuntemaan uppoavansa niihin. Tuona ensimmäisenä iltapäivänä, kun he taittoivat lakanoita vierekkäin, Benita kysyi, sinähän olet se videon nainen, eikö niin? Marianna pysähtyi, sitten jatkoi taittelemista. Olen. Näin tänä aamuna. Tyttäreni lähetti minulle. Benita piti harkitun tauon. Olet kaunis ja rohkea. Nämä kaksi asiaa yhdessä pelottavat vääriä ihmisiä todella paljon. Marianna ei vastannut, mutta ensimmäistä kertaa moneen tuntiin hän tunsi jotain, mikä ei ollut aivan lohdutusta, mutta lähestyi sitä, että tuli nähdyksi. Samaan aikaan Salminen-konsernin 30. kerroksessa Kampin torneissa Mannerheimin tiellä Riku Salminen oli hätäkokouksessa, jota ei ollut merkitty hänen kalenterinsa. Kello oli 3 iltapäivällä ja hänen viestintäjohtajansa Anna-Pauliina Mäkelä oli pyytänyt tunnin tapaamista hänen ja Kustaan kanssa käyttäen sanaa kiireellinen kahdesti samassa sähköpostissa, mikä ei koskaan ollut hyvä merkki. Video oli saavuttanut 1 miljoonan katselukerran ennen lounasta. Se leviää kaikilla alustoilla, Anna-Pauliina sanoi kannettava tietokone pöydällä auki. Hashtagit ovat kaikki teitä vastaan. Boikotti Salminen-konsernia vastaan on ollut trendaavissa aiheissa kello 10 aamulla. 3 sijoittajaa on jo lähettänyt viestejä kysyen, mitä tapahtui. Ja eräs amerikkalainen rahasto, jonka kanssa neuvottelimme kumppanuudesta, lähetti sähköpostin pyytäen selvityksiä ennen minkään allekirjoittamista. Riku katsoi näyttöä ilmeellä, joka ei ollut katumusta, se oli jotain pragmaattisempaa, miehen sisäinen laskin, joka oli tottunut mittaamaan ongelmia kustannushyötysuhteena. Kuka hän on, hän kysyi. Anna-Pauliina vaihtoi nopean katseen Kustaan kanssa ennen vastaamista. Tässä tulee mielenkiintoista. Hän käänsi kannettavan tietokoneen Rikulle. Marianna Virtanen, biokemian tohtorikoulutettava Helsingin yliopistosta, syövän vastaisten yhdisteiden erikoistutkija. 3 vuotta sitten hänen ohjaajansa, professori Reima Korhonen, julkaisi tutkimuksen, jonka hän yksin allekirjoitti ja jonka hänen kollegansa sanovat olevan kokonaan hänen. Hän yritti kiistää sen ja hänet erotettiin koko akateemisesta yhteisöstä. Huoneen hiljaisuus oli lyhyt, mutta tiheä. Hän tutki syövän hoitoja, Kustaa sanoi hitaasti, ja nyt hän taittelee lakanoita hotellimme kellarissa. Riku ei vastannut, mutta hänen kasvoillaan oli jotain, mitä ei ollut kokouksen alussa. Mikä on suunnitelma? Hän kysyi. Palaten pragmaattisuuteen. Meillä on ikkuna, Anna-Pauliina sanoi. Jos toimimme nopeasti, voimme muuttaa tämän lunastustarinaksi. Te autatte häntä jatkamaan uraansa, hän esiintyy julkisesti teidän rinnallanne ja tarina kääntyy. Liikemies, joka tunnisti virheensä ja käytti omia resurssejaan hyvän tekemiseen. Entä jos hän ei halua, Anna-Pauliina epäröi. Meidän on mentävä hänen luokseen ennen kuin saamme sen selville. Kustaa katsoi ikkunasta kaupunkiin. Siinä iltapäivän ilmassa oli jotain, mitä hän ei osannut nimetä, tunne, että helpoin tie ja oikea tie olivat harvoin samat ja että tällä kertaa ero merkitsisi enemmän kuin Riku vielä kykeni ymmärtämään. Aurinko oli laskemassa Helsingin ylle, kun Marianna tuli ulos pesulasta, univormu haisi huuhteluaineelta ja olkapäät särkivät tuntien vaatteiden taittelusta. Hänellä oli 15 minuuttia aikaa hakea sohvi koulusta ennen kuin naapurin täytyi lähteä. Matkapuhelin värähti 3 kertaa matkan aikana, tuntemattomia numeroita, jotka hän jätti huomiotta. Hän ei tiennyt, että seuraavana aamuna 2 pukumiehiä laskeutuisi kellariin tapaamaan häntä. Ja hän ei tiennyt, mitä vastaisi. Mutta jokin osa hänessä, se osa, joka oli selviytynyt Reima Korhosesta ja kirjeistä ja hiljaisista laboratorioista, oli jo valmistautumassa.
He saapuivat kello 10 aamulla, liian hyvin pukeutuneina kellariin. Riku Salminen ja hänen viestintäjohtajansa Anna-Pauliina Mäkelä laskeutuivat palveluportaita pitkin ilmeellä, jolla täytetään vaikeaa diplomaattista tehtävää. Riku oli vaihtanut edellisen päivän mustan pukunsa vaaleanharmaaseen blazeriin. Laskelmoituun yritykseen näyttää vähemmän muodolliselta, vähemmän voimakkaalta. Se ei toiminut täysin. Benita näki heidät ensimmäisenä. Hän lopetti hyräilyn ja kosketti kevyesti Mariannan käsivartta, joka käytti yhtä suuremmista koneista. Marianna nosti katseensa. Kesti 2 sekuntia tunnistaa Riku. Kesti vielä 2 sekuntia päättää, että hän jatkaisi työskentelyä, kunnes tämä saapuisi hänen luokseen. Riku lähestyi. Koneiden melu teki kaikesta keskustelusta automaattisesti intiimimpää, koska täytyi lähestyä, jotta tuli kuulluksi. Hän ei ollut suunnitellut tätä, mutta huomasi sen. Marianna Virtanen, hän sanoi. Herra Salminen. Hän ei pysäyttänyt konetta. Voimmeko puhua 2 kesken? Hän kääntyi hänen puoleensa silmillään, jotka eivät pyytäneet anteeksi mitään. Kaikki, mitä teillä on sanottavaa, voidaan sanoa täällä. Benita teeskentteli täydellistä keskittymistä pyyhepinoon 3 metrin päässä. Riku hengitti. Anna-Pauliina hänen vieressään avasi kantamansa kansion. Haluaisimme ehdottaa yhteistyötä, Anna-Pauliina aloitti koulutetulla äänellä, joka tekee tällaista keskustelua ammattimaisesti. Salminen konserni on kiinnostunut rahoittamaan tutkimuksenne jatkamista. Vastineeksi pyydämme muutamia yhteisiä julkisia esiintymisiä. Kuulostaa herra Salmisen imagon puhdistamiselta, Marianna sanoi ilman painotusta. Tauko. Osoittaaksemme, että Salminen konserni on sitoutunut. Mihin tarkalleen? Marianna vihdoin sammutti koneen. Ympäröivä melu jatkui, mutta oli kuin pienempi ja hiljaisempi tila olisi muodostunut 3 välille. Tieteelliseen tutkimukseen, naisiin, joita on kohdeltu epäoikeudenmukaisesti, vai amerikkalaisen rahaston kanssa solmitun kumppanuuden pelastamiseen ennen vuosineljänneksen päättymistä? Anna-Pauliina ei vastannut. Rikukaan ei. Minua on käytetty kerran, Marianna sanoi. Eräs mies ajatteli, että työni oli arvokkaampaa kuin minä. Se tuhosi 3 vuotta elämästäni ja vaarantaa tutkimuksia, jotka voivat auttaa syöpäpotilaita. Minua ei käytetä uudelleen, kukaan ei. Riku katsoi häntä pitkän hetken. Hänen kasvoillaan oli jotain, mikä ei ollut gaalan laskelmoitua hymyä, ei kriisikokouksen pragmaattista liikemiestä. Se oli jotain vanhempaa, epämukavampaa, ilme mieheltä, jota harvoin kieltäydytään ja joka ei tiedä mitä tehdä sen kanssa. Ymmärretty, hän sanoi lopulta ja lähti. Anna-Pauliina jäi sekunniksi pidemmäksi. Jos tulette toisiin ajatuksiin, hän jätti kortin taittelupöydälle. Marianna katsoi sitä, mutta ei ottanut sitä. Benita odotti, kunnes askeleet katosivat portaisiin ennen kuin lähestyi. No, ei mitään, Marianna sanoi, käynnistäen koneen uudelleen. Benita nyökkäsi hitaasti, kuin kunnioittaen päätöstä, jota hän ei täysin ymmärtänyt, mutta ymmärsi ihmisen, joka sen teki. Ongelma oli, että Mariannan elämä ei odottanut, että hän ehtisi käsitellä kieltäytymistä. Samana iltapäivänä sohvin opettaja soitti. Äänessä oli se sävy, jota opettajat käyttävät, kun he haluavat vaikuttaa neutraaleilta, mutta eivät ole. Sohvilla oli tänään ongelmia joidenkin luokkatovereidensa kanssa. Haluaisimme keskustella kanssanne mahdollisimman pian. Marianna meni kouluun seuraavana päivänä, ainoalla vapaalla hetkellään vuoron päättymisen ja kotitöiden alkamisen välillä. Koordinaattori Johanna-niminen nainen otti hänet vastaan pienessä huoneessa, jossa oli tekoja ja meluisa ilmastointilaite. Mitä oli tapahtunut, kuten Johanna selitti kirurgisella tarkkuudella, oli, että jotkut sohvin luokkatovereista olivat nähneet videon. Ja koska 8-vuotiailla lapsilla ei vielä ole niitä suodattimia, joita aikuiset rakentavat vuosien julmuuden peittelyharjoittelulla, he olivat sanoneet asioita. Asioita sohvin äidistä, univormusta, köyhyydestä, hauskuudesta. Sohvi oli vastannut. Ensin sanoin sitten, kun sanat eivät toimineet, tönimällä. Tyttärenne oli tilanteen fyysinen hyökkääjä, Johanna sanoi varovasti, ja siksi meidän on pyydettävä,
että hän jää kotiin muutamaksi päiväksi, kun tilanne ratkeaa. Kouluyhteisön yhteiselämän vuoksi. Marianna pysyi hyvin hiljaa. Tyttäreni provosoitiin toistuvasti ja hän puolusti itseään. Ja te lähetätte hänet kotiin. Ne ovat koulun yhteiselämän sääntöjä, rouva. Ja ne yhteiselämän säännöt, joiden pitäisi suojella tytärtäni kiusaamiselta, missä ne ovat. Johanna ei vastannut suoraan. Hän sanoi, että he tutkisivat asiaa, että se oli prosessi, että oli protokollia. Marianna lähti kokouksesta hampaat irvessä ja sydän raskaana. Sohvi odotti käytävällä, reppu sylissään, katse seinän neutraalissa kohdassa. Kun hän näki äitinsä, hän ei itkenyt. Se sattui eniten, että Sohvi oli oppinut liian aikaisin olemaan itkemättä paikoissa, joissa ihmiset saattoivat nähdä. Marianna polvistui tyttärensä eteen ja halasi häntä. Teit oikein puolustaessasi itseäsi, hän sanoi hiljaisella äänellä. Mutta puhutaan kotona siitä, miten sen voi tehdä myös muilla tavoilla, okei? Sohvi nyökkäsi äitinsä olkapäätä vasten. He sanoivat, että olet hauska äiti videossa. Tiedän, rakkaani, mutta et ole. Olet kaunein asia, jonka olen koskaan elämässäni nähnyt. Marianna siristi silmiään sekunnin ajan. Sitten nousi ylös. Uutinen häädöstä saapui sinä iltana kirjekuoren muodossa, joka oli nojannut asunnon oveen, 3 kuukautta vuokraa myöhässä. Vuokranantaja oli ollut kärsivällinen, mutta kärsivällisyydellä oli viimeinen käyttöpäivä. Mariannalla oli 15 päivää aikaa maksaa tai muuttaa pois. Hän istui keittiön pöydän ääressä sohvin nukahdettua. Laski luvut kirjekuoren kääntöpuolelle. Pesulan palkka, vähennettynä verotuksilla, tuskin kattoi peruskuluja. Ei ollut varaa, ei ollut säästöjä. Sen sijaan oli kuoppa, joka kasvoi hänen yrittäessään täyttää sitä. Hän katsoi lukuja pitkään. Toinen huono uutinen saapui seuraavana päivänä matkapuhelimella entiseltä laboratorion kollegalta, joka yhä piti yhteyttä. Viesti kuului: Mari, näitkö mitä tiedeportaalissa julkaistiin tänään? Siellä on artikkeli sinusta. Ei ole hyvä. Artikkeli oli julkaistu aamuyöllä, anonyymi lähde, mutta yksityiskohdilla, jotka vain joku professori Reima Korhosen läheinen saattoi tietää. Siinä sanottiin, että Marianna Virtanen oli vuosia sitten yrittänyt omia kollektiivisen tutkimuksen, ikään kuin se olisi ollut yksin hänen. Että hänellä oli ollut historiallisesti vaikeaa käytöstä. Että epäoikeudenmukaisesti kohdellun tutkijan tarina oli hänen itse rakentamansa narratiivi saadakseen huomiota viruksen levittyneen videon jälkeen. Marianna luki kahdesti. Tunsi vatsansa vajoavan. Se oli Reiman käsi, siitä hän oli varma. Tai jonkun hänen ohjeistamansa käsi. Artikkeli ei maininnut todisteita, mutta vihjailut olivat riittävän taitavia istuttamaan epäilyksiä. Ja epäilykset olivat riittäviä siinä maailmassa, jossa hänen täytyi elää. Hän seisoi matkapuhelin kädessään hyvän tovin. Sitten teki jotain, mitä oli välttänyt tekemästä palkan tultua. Hän avasi yhteystietoluettelonsa, vieritti R-kirjaimeen, pysähtyi nimeen Riku Salminen ja katsoi sitä ikään kuin nimi olisi ovi, jota ei voinut enää sulkea, kun se oli avattu. Ei soittanut. Ei vielä. Mutta Anna-Pauliinan kortti oli yhä Pesulan työpöydällä, jonne se oli jätetty, ja Marianna tiesi, samalla varmuudella kuin tiesi auringon nousevan idästä, että hän ottaisi sen seuraavana päivänä. Ei siksi, että hän olisi luopunut itsestään, vaan koska hän oli oppinut kaikkien näiden kuukausien aikana, että arvokkaasti selviytyminen vaatii joskus valintoja, jotka sattuvat, kunhan ne ovat hänen omiaan. Kunhan ne ovat hänen ehdoillaan, ja hänellä oli paljon ehtoja esitettävänä. Hän tapasi miehen Salminen konsernin pääkonttorissa ilman ennakkoilmoitusta. Marianna Virtanen oli herännyt kello 5 aamulla, vienyt Sohvin rouva Ainon luo lapun kanssa, jossa selitti palaavansa puoleen päivään mennessä, vaihtanut univormunsa ainoaan ammattimaiseen vaatekokonaisuuteen, joka hänellä oli vielä kaapin perällä, mustiin housuihin ja lyijyn harmaaseen paitaan, jotka hän oli ostanut kongressiesitystä varten vuosia sitten ja ottanut 2 bussia Mannerheimin tielle. 20. kerroksen vastaanottovirkailija katsoi häntä nopealla arvioinnilla, jolla oli koulutettu tunnistamaan varatut
ja varaamattomat vierailut. Onko teillä sovittua tapaamista herra Salmisen kanssa? Ei, Marianna sanoi, mutta hän ottaa minut vastaan. Hän ei tiennyt sitä varmasti, mutta hän oli oppinut, että oli olemassa tietynlaista päättäväisyyttä, jonka ihmiset tunnistavat ymmärtämättä miksi, ja että tämä päättäväisyys usein avaa ovia, jotka perinteinen kohteliaisuus jättää suljetuiksi. 10 minuuttia myöhemmin Kustaa Kivelä tapasi hänet odotushuoneessa. Hän näytti aidosti helpottuneelta nähdessään hänet. Marianna, Riku on tavoitettavissa. Kokoushuone oli kokonaan lasitettu ja sieltä oli näkymä kaupunkiin. Riku seisoi, kun hän astui sisään, minkä Marianna tulkitsi harkituksi valinnaksi, pieneksi yritykseksi tasoittaa asemaa. Pöydällä oli vesikannu ja 2 höyryävää kahvikuppia. Olet muuttanut mieltäsi, hän sanoi. Tulin neuvottelemaan, hän korjasi. Ne ovat eri asioita. Hän asetti pöydälle viivallisen vihkon, jonka oli ostanut lähikaupan paperiosastolta. Hän oli viettänyt aamuyön kirjoittaen ja uudelleen kirjoittaen, mitä halusi sanoa. Ei siksi, että hän tarvitsisi vihkoa, vaan koska kirjoittaminen auttoi häntä ajattelemaan selkeästi. Ehdot olivat hänen päässään. Minulla on 5 ehtoa, hän sanoi. Jos kaikki hyväksytään, osallistun yhteen julkiseen esiintymiseen teidän kanssanne. Vain 1. Sen jälkeen meillä ei ole enää keskinäisiä velvoitteita. Riku istui. Kustaa seisoi nurkassa, huomaamattomana kuten tavallisesti. Ensimmäinen ehto, Marianna aloitti. Te maksatte vuokravelkani, jotka ovat 3 kuukauden ajalta, ja maksatte kuluvan kuukauden. Kokonaissumma 4 200 €. Tämä ei ole hyvän tekeväisyyttä. Se on maksu suoritetusta palvelusta, ja se kirjataan siten. Riku nyökkäsi. Toinen ehto. Tyttäreni Sohvi vaihtaa koulua tämän viikon loppuun mennessä. Tarvitsen laadukkaan julkisen koulun, jossa on pedagogista tukea lähellä asuinaluettamme. Teillä on suhteita kaupunkiin säätiöidenne kautta. Käyttäkää niitä. Tauko. Se on mahdollista, Riku sanoi. 3. ehto. Tutkimukseni rahoitus. En halua Salminen-konsernin nimeä artikkelin kanteen. Haluan pääsyn varustettuun laboratorioon, apurahan minulle ja valitsemalleni tutkimusassistentille ja 2 vuoden sopimuksen, jonka uusiminen on yksin minun harkinnassani. Kaikki tulokset kuuluvat tieteelle, eivät teille. Riku katsoi Kustaan. Kustaa nosti hieman kulmakarvojaan, mikä vastasi hänelle innostunutta hyväksynnän merkkiä. 4. ehto, Marianna jatkoi. Ääni oli vakaa, mutta siinä oli jotain, mikä maksoi enemmän kuin muut. Te suoritatte 60 tunnin kurssin vallan suhteista yritysympäristössä, saatavilla verkossa Ethos-instituutista. En halua todistusta. En halua, että tätä julkistetaan. Haluan, että teette sen, koska teidän on ymmärrettävä, mitä teitte sinä iltana, ei kameralle, vaan itsellenne. Hiljaisuus oli tällä kertaa erilainen. Riku katsoi häntä ilmeellä, jota hän ei ollut nähnyt hänessä aiemmin. Ei laskelmoitua, ei charmia, ei epämukavuutta. Se oli jotain, mikä muistutti todellista näkemistä, mikä joillekin ihmisille on epämukavin kokemus kaikista. Ja 5, hän sanoi hieman matalammalla äänellä. 5, Marianna sanoi, on, että tämä neuvottelu on liiketapahtuma. Se ei ole anteeksiantoa. Se ei ole ystävyyttä. Minua ei valokuvata hymyilemässä ikään kuin olisimme pitkäaikaisia liittolaisia. Julkisessa esiintymisessä sanon, että herra Salminen rahoitti tutkimustani ja siinä kaikki. Ei mitään keksittyä henkilökohtaista lunastustarinaa. Tarina, joka kerrotaan, on totta tai sitä ei kerrota minun toimestani. Riku oli hiljaa hetken, joka kesti tarpeeksi kauan ollakseen kunnioittava, ei laskelmoitu. Hyväksyn kaikki 5 ehtoa, hän sanoi. Marianna sulki vihkon. Milloin voin aloittaa tutkimuksen? Maanantaina, Kustaa sanoi ennen kuin Riku ehti vastata, ja kumppanin kasvoilla oli huomaamaton tyytyväisyys, joka näytti saapuneen kaukaa. Julkinen esiintyminen oli sovittu lehdistötilaisuuteen edistyneen tutkimuksen instituutin pääkonttorissa Salminen-konsernin kumppanina 2 viikon kuluttua. Viestintäavustaja oli valmistellut yksinkertaisen tekstin.
Salminen-konserni ilmoittaisi Marianna Virtasen kehittämän syövän vastaisten yhdisteiden tutkimuksen rahoituksesta. Piste. Mutta Marianna oli viettänyt seuraavat 2 viikkoa tekemällä jotain muuta kuin järjestämällä tutkimustaan ja seuraamalla Sohvin sopeutumista uuteen kouluun. Hän oli viettänyt nämä viikot keräämällä todisteita. Se ei ollut uutta. Hän oli aloittanut tämän prosessin 3 vuotta sitten, kun hän tajusi, mitä Reima Korhonen oli tehnyt. Hän oli tallentanut sähköposteja, luonnoksia, päivämäärien merkintöjä, viestejä. Uutta oli se, mitä hän löysi, kun entinen kollega Helsingin yliopistosta, rohkaistuneena viruksen levittyneestä videosta ja heidän yksityisestä keskustelustaan, avasi oman arkistonsa, ja sitten toinen, ja sitten vielä yksi. Reima Korhonen ei ollut tehnyt tätä vain Mariannalle. Oli olemassa kaava, 3 tutkijaa eri vuosina. Jokainen oli hiljennetty variaatioilla samasta kirjeestä. Jokainen oli säilyttänyt jotain, luonnoksen, sähköpostin, päivätyn laboratorion muistiinpanon, tietämättä, että myös toiset säilyttivät. Yhdessä todisteet muodostivat tarinan, jota ei voinut enää kutsua väärinkäsitykseksi. Marianna kokosi kaiken yhteen tiedostoon, jonka hän oli tunteja järjestellyt lähikirjastossa, koska se oli ainoa paikka, jossa oli tietokone ja tulostin, joihin hänellä oli pääsy. Hän tulosti kopion, tallensi toisen sähköpostiin, lähetti 3. osoitteeseen, jonka hän paljastaisi vasta oikeaan aikaan. Lehdistötilaisuuden aamuna hän heräsi 6, valmisti Sohvin aamiaisen, jätti hänet uuteen kouluun, jota tyttö jo kutsui kouluksi, jossa on puutarha, ja meni valmistautumaan. Riku Salminen saapui instituuttiin ennen häntä. Hän oli Kustaan ja Anna-Pauliinan kanssa, ja siellä oli toimittajia ja kameroita ja mikrofoneja järjestettynä konferenssihuoneeseen, jonka seinällä oli instituutin logo. Se oli kohtuullisen pieni lehdistötilaisuus, mutta tärkeimmät tiede- ja yritystoimitukset olivat edustettuina. Kun Marianna astui sisään, useat toimittajat tunnistivat hänet välittömästi. Videon nainen, Pesulan tiedenainen, kuten jotkut olivat jo alkaneet kutsua häntä verkkoteksteissä. Riku piti lyhyen johdannon, ilmoitti rahoituksesta, puhui sitoutumisesta tieteeseen ja akateemisen maailman epäoikeudenmukaisuuksien korjaamiseen vilpittömyydellä, jonka Mariannan oli myönnettävä, ei kuulostanut täysin harjoitellulta. 60 tunnin kurssi oli tehnyt jotain, vaikkakin pientä. Sitten oli Mariannan vuoro puhua. Hän lähestyi mikrofonia. Katsoi huonetta. Siellä oli kameroita, ja kameroiden takana oli ihmisiä, ja jossain maailmassa tuon huoneen ulkopuolella oli naisia, jotka olivat säilyttäneet tiedostoja laatikoissa odottaen, että joku uskoisi heihin. Haluaisin kiittää Salminen-konsernia tutkimukseni jatkamisen rahoituksesta, hän aloitti selkeällä äänellä, ja haluaisin myös käyttää tätä alustaa puhuakseni jostain muusta. Anna-Pauliina ensimmäisessä rivissä pysyi hyvin hiljaa. Tutkimukseni varastettiin, Marianna sanoi, mutta ei vain minun. Hän piti tauon, antoi lauseen laskeutua. Ja tänään, ensimmäistä kertaa, minulla on riittävästi todisteita sanoakseni tämän julkisesti. Huoneessa vallitsi niin syvä hiljaisuus, että kameroiden surina kuului. Se, mitä seuraavien tuntien aikana tapahtuisi, muuttaisi paljon. Ja Marianna Virtanen, joka oli oppinut selviytymään hotellin kellarissa, oli vasta aloittamassa. Ensimmäinen toimittaja, joka nosti kätensä Mariannan lopetettua puheensa, oli tiede- ja teknologiameikkiin erikoistuneesta lehdestä. Toinen oli uutisportaalista, jolla oli 10 miljoonaa kuukausittaista kävijää. Kolmas oli yritysraportointiin keskittyvästä mediasta, jonka Riku Salmisen neuvonantajat tunsivat liiankin hyvin oman mukavuutensa vuoksi. Marianna vastasi kaikkiin kysymyksiin samalla tarkkuudella, jolla oli vuosia aikaisemmin esitellyt tutkimustaan kongresseissa. Hänen kasvoillaan ei ollut ahdistusta. Sen sijaan siellä oli jotain, mikä muistutti helpotusta siitä, joka on kantanut painoa pitkään ja vihdoin löytänyt oikean paikan laskea sen. Hän selitti kaavan. 3 tutkijaa mukaan lukien hän itse, 8 vuoden aikana, kaikki professori Reima Korhosen ohjauksessa. Julkaisut, jotka hän oli allekirjoittanut yksinomaan. Akateemisessa yhteisössä
huomaamattomasti levitetyt epäilyttävät kirjeet, kun joku heistä yritti kiistää. Niin hyvin öljytty koneisto, joka toimi yksinkertaisesti siksi, ettei kukaan ollut tarkastellut erillisiä osia samanaikaisesti. Mitkä ovat todisteet? Tiedelehden toimittaja kysyi. Päivätyt sähköpostit, tutkimusluonnokset laboratorion merkinnöillä, sisäiset viestit tutkijoiden ja professorin välillä ennen julkaisuja. Asiakirjat, jotka osoittavat tutkimuksen kehityksen ja kuka sen tuotti. Hän piti tauon. Ja 3 asianomaisen tutkijan allekirjoittama lausunto, joka sisältää yksityiskohtaisia todistuksia. Miksi vasta nyt? Marianna mietti kysymystä hetken, koska tähän asti olimme näkymättömiä. Ei julkaista jutuista ihmisistä, joita kukaan ei ole nähnyt. Huoneen ilmassa oli jotain sähköistä, tunne reaaliajassa uudelleen muotoutuvasta tarinasta, jonka toimittajat tunnistavat kehossaan ennen kuin käsittelevät sen mielessään. Matkapuhelimet alkoivat värähdellä. Yleisössä olevat avustajat nojasivat kuiskimaan korviin. Anna-Pauliina, eturivissä, kirjoitti jotain puhelimeensa sillä intensiteetillä, jolla sammutetaan tulipaloa. Riku Salminen pysyi huoneen takaosassa koko lehdistötilaisuuden ajan. Kustaa oli hänen vieressään. Jossain kysymysten lomassa Kustaa näki hänen kääntyvän hieman ikkunaan päin, ikään kuin hän tarvitsisi hetken poissa kaikkien näköpiiristä. Kustaa ei sanonut mitään. Reima Korhosen nimi oli kaikissa uutisportaaleissa ennen kello 5 iltapäivällä. Yliopisto antoi lausunnon, jossa todettiin, että se selvittää tietoja vakavasti ja sitoutuneena akateemiseen rehellisyyteen, mikä oli sellainen lause, joka sanoi hyvin vähän, kun tutkintaprosessi käynnistettiin. Reima Korhonen ei vastannut mihinkään kommenttipyyntöön. Hänen sosiaalisen median tilinsä asetettiin yksityisiksi. Osaston sihteeristö ilmoitti, että hän oli sairauslomalla, mikä oli vaikuttavan sattumanvarainen ajoitus. Marianna sai tietää kaikesta tästä viesteistä, jotka alkoivat saapua iltapäivän aikana. Entiset kollegat, jotka olivat olleet hiljaa vuosia, lähettivät 1 tai 2 lauseen tekstejä, lyhyitä kuten niiden viestit, jotka vielä pelkäävät, mutta haluavat sanoa jotain. Tutkijat, joita hän tuskin tunsi, lähettivät ääniviestejä hieman tärisevällä äänellä sanoen, että hän oli tehnyt sen, mitä he eivät olleet onnistuneet tekemään yksin. Hän oli asunnon keittiössä valmistamassa sohvin illallista, kun puhelin soi numerosta, jonka hän tunnisti edistyneen tutkimuksen instituutin numeroksi. Se oli instituutin akateeminen johtaja, professori Deborah Niemi, jonka kanssa Marianna oli lyhyesti kohdannut lehdistötilaisuudessa. Marianna, minun täytyi soittaa ennen kuin virallistan mitään, Deborah sanoi. Katsoin esityksenne tänään ja luin tutkimuksenne, alkuperäisen tutkimuksen, jonka kollega välitti minulle muutama kuukausi videon jälkeen. Tauko. Olemme avaamassa bioaktiivisten yhdisteiden osaston. Haluan tarjota teille koordinaattorin paikkaa. Marianna seisoi paikallaan puinen lusikka kädessään. Koordinaattorin paikka, hän toisti. Omalla tiimillä, varustetulla laboratoriolla, täydellinen autonomia tutkimuslinjasta. Deborah piti harkitun tauon. Oli sitten pääasiallinen tutkija, että kenenkään assistentti. Sovi tuli keittiön sillä hetkellä, reppu yhä selässään kysyen mitä illalliseksi, ja Marianna peitti puhelimen kädellään sekunnin ajan, katsoi tytärtään ja tunsi jotain, jota oli mahdotonta nimetä yhdellä sanalla. Hyväksyn, Marianna sanoi. Hän vietti loppuillan tuottavassa hiljaisuudessa, mielessään järjestäen mitä oli tehtävä, mitkä tutkimukset otettava ensin takaisin, mihin kollegoihin otettava yhteyttä, miten osasto rakennettava. Sohvi nukkui aikaisin, uupuneena uudessa koulussa vietetystä täydestä päivästä, ja Marianna valvoi myöhään pöydällä avatun uuden vihkon ääressä, kirjoittaen ei enää kululaskelmia, vaan tutkimussuunnitelmia. Tuossa hiljaisuudessa oli erilainen laatu kuin kaikissa tuon asunnon aikaisemmissa hiljaisuuksissa. Seuraavana päivänä Marianna meni hotelliin, ei töihin, vaan hakemaan tavaransa ja jättämään hyvästit Benitalle. Pesulla oli samanlainen kuin aina, meluisa ja kostea, ja siinä oli se sitkeä huuhteluaineen haju. Benita taittoi lakanoita, kun Marianna tuli sisään.
Hän nosti katseensa, näki ammattimaisen asun univormun sijaan ja ymmärsi heti. Lähdit, eikö niin? Benita sanoi. Lähdin. Benita nyökkäsi hitaasti. Sitten ylitti heidän välisen etäisyyden ja halasi Mariannaa sellaisella varmuudella, jolla halataan ikään kuin halaaminen olisi taito, jota harjoitellaan. Marianna viipyi hetken siinä halauksessa, tuntien koneiden melun ympärillään taustaäänenä jostain, mikä oli ollut todellista ja tärkeää. Olit paras yllätys, mitä tällä kellarilla on koskaan ollut, Benita sanoi. Olit paras ihminen, mitä tällä kellarilla oli, Marianna vastasi. Ulos mennessään hän kohtasi esimies Claudia Kallion käytävällä. Siinä oli hetki molemminpuolista epämukavuutta. Kahden kehon geometria, jotka kohtaavat tilassa, joka kuului valtasuhteelle, ja nyt ei enää samalla tavalla. Claudia ei sanonut mitään hetkeen, sitten hän sanoi, onnittelut. Se oli vähän, mutta se oli jotain. Kun Marianna lähti hotellin sivukäytävää pitkin, Riku Salminen luki toimistossaan toista kertaa Mariannan alkuperäistä artikkelia syövän vastaisista yhdisteistä. Hän oli pyytänyt assistenttiaan etsimään kopion lehdistötilaisuuden jälkeen. Ei Reima Korhosen julkaisemaa artikkelia. Alkuperäisen Mariannan merkinnöillä ja muistiinpanoilla reunoilla, joka oli kiertänyt 3 tutkijan kesken ennen kuin se oli omittu. Riku luki hitaasti. Hän ei ollut tiedemies, mutta oli opiskellut kemian tekniikkaa perusopinnoissaan ennen siirtymistään liike-elämään ja ymmärsi tarpeeksi seuratakseen päättelyn rakennetta. Se, mitä tuossa asiakirjassa oli hienostunutta. Enemmän kuin hienostunutta. Se oli sellaista työtä, jolla on todellisia vaikutuksia todellisille ihmisille. Hän istui tuolissaan pitkään luettuaan. Kaupunki ulkona jatkoi olemistaan samana meluisana ja vaativana kaupunkina kuin aina. Mutta toimistossa oli jotain erilaista, tai ehkä siinä, joka istui siellä. Kustaa tuli sisään koputtamatta, mikä oli sallittua heidän välillään, katsoi Rikua, pöydällä olevaa asiakirjaa ja istui viereiseen tuoliin kutsumatta. Luet hänen tutkimustaan, Kustaa sanoi. Kyllä. Ja? Riku asetti asiakirjan pöydälle. Katsoi nimeä kannessa, Marianna Virtanen. Melkein vitsailin korkean tason työstä, joka voisi auttaa tuhansia ihmisiä. Hän sanoi sen ilman draamaa, ilman performatiivista tunnustuksen sävyä. Se oli ääni joltain, joka tekee laskelmia ja päätyy tulokseen, joka ei ole lohduttava. Kustaa ei sanonut, minä sanoin sinulle, eikä hyvä, että huomasit. Hän sanoi vain, mitä aiot tehdä tälle? Riku oli hetken hiljaa. Aloitan kurssista, hän sanoi. Ne 60 tuntia. Tauko. Sitten katsotaan. Ja tässä yksinkertaisessa vastauksessa oli jotain, jonka Kustaa tunnisti muutoksen aluksi, joka ei olisi nopea eikä helppo, mutta joka näytti ensimmäistä kertaa aidolta. Reima Korhosta vastaan nostettu prosessi virallistettiin yliopistossa 3 viikkoa myöhemmin akateemisen etiikan neuvoston painostuksesta. 3 asianomaista tutkijaa edusti sama asianajaja, immateriaalioikeuksien asiantuntija, joka oli lukenut artikkelin portaalissa ja ottanut yhteyttä omasta aloitteestaan. Reima Korhonen erotettiin varotoimenpiteenä kaikista tehtävistään, mukaan lukien meneillään olevista ohjauksista. Sohvi tuli koulusta sinä iltapäivänä reppuun taitetun piirustuksen kanssa. Se oli nainen valkoisessa takissa laboratorion pöydän ääressä, hiukset Mariannan kaltaiset ja hymy, joka täytti puolet kasvoista. Alhaalla lapsen vielä suoraa viivaa opettelevalla käsialalla, maailman vahvin tiedennainen. Marianna taittoi piirustuksen ja laittoi sen vielä käyttämättömän takkinsa taskuun. 2 kuukauden kuluttua oli tiedossa palkintojen jakotilaisuus. Kansallinen tieteellisen tutkimuksen palkinto, vuoden nuori tutkija kategoria. Hän oli saanut ehdokkuuden sähköpostitse tavallisena aamuna odottaessaan kahvin valmistumista ja oli lukenut sähköpostin 2 ennen kuin uskoi. Matka, joka oli vienyt hänet tutkimuslaboratoriosta hotellin kellariin ja takaisin laboratorioon, oli kestänyt hänen laskujensa mukaan 4 vuotta, 2 kuukautta ja 11 päivää. Se oli liian pitkä aika maailmalle.
Se oli tarpeeksi pitkä aika hänelle ymmärtää asioita, joita tohtorin tutkinnossa ei opita. Ja oli vielä yksi asia tehtävänä ennen palkintojen jakotilaisuutta. Viimeinen keskustelu. Viimeinen totuus sanottavana ääneen, tällä kertaa lavalla, mikrofonissa, mahdollisimman monelle ihmiselle. Hän oli valmis. Messukeskuksen kokouskeskus oli avattu vuosikymmeniä aikaisemmin lupauksella olla paikka, jossa tärkeät ideat saisivat muodon. Tuona kesäkuun iltana Helsingissä yhtenä harvoista syysilloista, jotka olivat raikkaita olematta kylmiä, rakennus isännöi kansallisen tieteellisen tutkimuksen palkinnon 34. vuosikertaa. Marianna saapui yksin. Hän oli ajatellut kutsua jonkun. Hän oli ajatellut Benitaa, rouva ainoa asianajajaa, joka edusti häntä ja muita tutkijoita Reima Korhosta vastaan nostetussa prosessissa. Hän oli ajatellut Sohvia, joka vaati odottamaan hereillä kotona, rouva Ainon kanssa katsellen seremoniaa verkossa. Lopulta hän astui yksin ehdokkaiden käytävää pitkin, tummanvihreässä mekossa, jonka hän oli ostanut kirpputorilta ja antanut lähialueen ompelijan muokata, ja joka näytti muokkauksen jälkeen kauniimmalta kuin mikään, mitä hän oli nähnyt sen hotellin näyteikkunassa kuukausia aikaisemmin. Vuoden nuori tutkija-kategoria oli illan 5. Hän istui kuunnellen muiden kategorioiden julistuksia aidolla tarkkaavaisuudella, ei sen kohtelialla tarkkaavaisuudella, jolla odotetaan omaa vuoroa, vaan sen tarkkaavaisuudella, jolla ymmärretään, että jokainen tunnustuksen tarina kantaa sisällään 10 näkymättömän ponnistelun tarinaa. Kun hänen nimensä julistettiin, aplodit olivat lämpimät ja välittömät. Siellä oli ihmisiä, jotka olivat seuranneet tapausta, jotka tunsivat tarinan, jotka tiesivät, mitä palkinto edusti patsaan lisäksi. Hän nousi lavan portaita rauhallisesti. Patsas oli painavampi kuin hän oli kuvitellut. Tämä yllätti hänet, ja hän katsoi sitä sekunnin ajan ennen kuin lähestyi mikrofonia. En ole valmistellut puhetta, hän sanoi, ja salissa kuului lohduttava nauru niiltä, jotka uskoivat olevansa kuulemassa jotain, mikä oli arvokkaampaa kuin mikään etukäteen kirjoitettu teksti. Mutta minulla on joitain asioita, jotka minun on sanottava, ja pyydän luvan sanoa ne. Hän asetti patsaan mikrofonin telineelle, seisoi ilman sitä käsissään, mikä sai kuvan näyttämään jotenkin suoremmalta. 2 vuotta sitten, hän aloitti, olin hotellin pesulassa. Hiljaisuus oli melkein täydellinen. Yövuoro kellari, teollisuuskoneet, jotka pitävät sellaista melua, että kestää jonkin aikaa, ennen kuin lakkaat kuulemasta sitä edes kotona. Hän piti tauon. Olin päätynyt sinne, koska eräs mies ajatteli, että työni oli arvokkaampaa kuin minä itse. Ja koska ympäröivä järjestelmä oli samaa mieltä, ei sanoin vaan hiljaisuudella, joka on tehokkaampaa kuin mikään sana. Siellä oli kameroita, ja kameroiden takana oli ihmisiä, ja jossain maailmassa tuon huoneen ulkopuolella, rouva Ainon puhelimessa kalliossa, oli 8-vuotias lapsi, joka oli pyytänyt saada valvoa. Siinä pesulassa tapasin Benita-nimisen naisen. Ääni muuttui hieman pehmeämmäksi, mutta ei heikommaksi. Hän on työskennellyt siellä 18 vuotta. Hän taittelee vieraiden lakanoita, jotka eivät koskaan tiedä hänen nimeään. Hän saapuu aikaisemmin ja lähtee myöhemmin. Hän saa hotellin toimimaan samalla tavalla kuin perustukset pitävät rakennuksen pystyssä, alhaalta näkymättä kuvissa. Tauko. Tämä palkinto kuuluu myös hänelle. Oli olemassa sellainen hiljaisuus, joka syntyy, kun monet ihmiset samassa paikassa tuntevat samanaikaisesti saman asian, eikä se ole tyhjä hiljaisuus, se on täynnä oleva hiljaisuus, se oli sellainen hiljaisuus sillä hetkellä. Tämä palkinto on rouva Ainolle, 70-vuotiaalle naapurilleni, joka hoitaa tytärtäni, kun en voi olla kotona, ja joka ei ole koskaan pyytänyt minulta mitään muuta kuin juttelua sunnuntai-iltapäivänä. Marianna katsoi salin keskelle. Se on Sohville 8-vuotiaalle tyttärelleni, joka oppi olemaan itkemättä paikoissa, joissa ihmiset saattoivat nähdä, ja jonka toivon koko sydämestäni oppivan itkemään uudelleen, kun hän haluaa. Yleisössä oli ihmisiä, joita oli vaikea kuvitella itkevän, miehiä, joilla oli virkanimiä, instituutin johtajia, tiedelehtien toimittajia, ja joillakin heistä silmät kiilsivät tavalla, jota he itsekin käsittelivät yllätyksellä.
Minua nöyryytettiin julkisesti, Marianna sanoi ilman draamaa, faktoja nimeävän objektiivisuudella. Mies ajatteli, että olin viihdettä. Tämä episodi kuvattiin ja video sai minut lakkaamaan olemasta näkymätön. Mikä on hyvä asia, mutta se nostaa esiin kysymyksen, jonka haluaisin kaikkien läsnäolijoiden vievän kotiin tänä iltana. Hän antoi kysymyksen muodostua ennen kuin esitti sen. Miksi täytyy tulla nöyryytetyksi juhlasalissa, jotta lakkaa olemasta näkymätön? Miksi tutkijat, joiden työ varastetaan, tarvitsevat viruksen levittyneen videon tullakseen kuulluiksi? Miksi Benita tarvitsee 18 vuotta työtä, jotta joku lausuu hänen nimensä mikrofoniin? Sali oli hyvin hiljaa. Minulla ei ole täydellistä vastausta, Marianna sanoi. Mutta minulla on tutkimus. Ja tutkimus, toisin kuin professori Reima Korhonen yritti minulle opettaa, ei kuulu sille, joka sen allekirjoittaa. Se kuuluu sille, jota se voi auttaa. Hän otti patsaan takaisin. Katsoi sitä sekunnin ajan. Kiitos. Seuraavat uploadit eivät olleet kohteliaita. Ne olivat sellaisia uploadeja, joita ihmiset antavat, kun heidän on tehtävä jotain tuntemuksilleen. Seuraavina päivinä moni asia eteni sen asteittaisen logiikan mukaan, että asiat vihdoin menevät oikeaan suuntaan. Reima Korhosta vastaan nostettu prosessi eteni. Yliopisto virallisti tutkinnan riippumattomalla komitealla. Tieteelliset julkaisut, joissa artikkelit oli julkaistu, avasivat sisäisiä tarkistusprosesseja. Mikään tästä ei olisi nopeaa, koska akateeminen byrokratia on hidasta, kuten kaikki mihin liittyy paljon egoja ja vähän kiirettä, mutta se oli liikkeessä. Edistyneen tutkimuksen instituutin laboratorio avattiin yksinkertaisella kyltillä ovessa, bioaktiivisten yhdisteiden osasto. Marianna Virtanen, vastaava tutkija. Hän palkkasi tutkimusassistentin, joka oli ollut Reiman ohjauksessa, ja oli jättänyt ryhmän 2 vuotta aikaisemmin kertomatta koskaan miksi. He eivät puhuneet siitä ensimmäisenä päivänä. Mutta huoneessa oli molemminpuolinen ymmärrys, joka teki selitykset tarpeettomiksi. Riku Salminen suoritti 60 tunnin kurssin. Hän ei kertonut kenellekään, kuten oli luvannut, mutta Kustaa huomasi pieniä muutoksia kokouksissa, tavan, jolla hän kuunteli enemmän ennen puhumista, tavan, jolla hän oli alkanut kysyä konsernin yritysten perustyöntekijöistä, tavan, jolla hän oli ehdottanut palvelutehtävien palkankorotusta, joka oli suurempi kuin HR-johtokunnan pyytämä. Se ei ollut elokuvallinen muodonmuutos. Se oli jotain, joka muistutti enemmän herännyttä tietoisuutta, jota hän yhä oppi käyttämään. Se oli ehkä rehellisin versio muutoksesta. Hän menetti 2 vanhaa sijoittajaa, jotka pitivät uusia vaatimustenmukaisuus- ja työetiikkapolitiikkoja liian rajoittavina liiketoiminnan kasvulle. Hän sai 3 muuta, pienempää mutta paremmin linjassa, mukaan lukien sosiaalisen vaikuttavuuden rahaston, joka oli seurannut tapausta videosta lähtien. Kustaa kertoi hänelle eräänä iltapäivänä, kun he olivat viimeistelemässä vuosineljänneksen lukuja, että hänestä yritys oli menossa hyvään suuntaan. Riku sanoi, että hänen mielestään kestäisi kauemmin tietää. Se oli rehellisin vastaus, jonka Kustaa oli kuullut häneltä vuosiin. 3 kuukautta palkintojen jakotilaisuuden jälkeen Grand Imperiali Hotelli otti käyttöön virallisen työntekijöiden suojelupöytäkirjan, mukaan lukien anonyymit ilmoituskanavat ja rankaisevien siirtojen vastaiset käytännöt. Esimies Claudia Kallio oli pyytänyt päästä mukaan komiteaan, joka kehitti uudet säännöt. Se ei ollut aivan katumusta, mutta se oli osallistumista. Benita Lahtinen ylennettiin Pesulan vuorokoordinaattoriksi. Hän juhli kahvilla ja maissiauhokakulla, jonka hän teki kotona ja vei jakamaan tiimin kanssa. Kun Marianna kävi hotellissa, Benita opetti uudelle kollegalle, miten koneiden kanssa toimitaan samalla kärsivällisyydellä kuin joku, joka oli viettänyt 18 vuotta tehden näkymättömästä toimivaksi. Niillä on oma persoonallisuutensa, Benita sanoi kollegalle, osoittaen suurempaa konetta. Hän näki Mariannan ja hymyili koko hymyllään. Kesti kauan. Kesti kauan, Marianna myönsi. He joivat kahvia takakäytävällä, istuen käännetyillä muovilaatikoilla, koneiden melun soidessa taustalla.
He keskustelivat 40 minuuttia toistensa elämästä, sohvista ja uudesta koulusta, Benitan sisaren tyttärestä, joka oli päässyt sairaanhoitajakoulutukseen, ja siitä, miten kylmä oli tullut aikaisemmin kuin odotettua sinä vuonna. Kun Marianna lähti, Benita seisoi käytävän sisäänkäynnillä hetken, katsellen hissin sulkeutuvan. Sitten hän palasi sisälle. Paljon vaatteita oli vielä taiteltavana. Sinä iltana Marianna saapui asuntoon ja löysi sohvin pöydän äärestä avoimen vihkon kanssa, kirjoittaen jotain sen vakavuudella, jolla tehdään tärkeää työtä. Hän lähestyi takapäin ja luki tyttärensä olkapään yli. Se oli lista. Ylimpänä, huolellisella käsialalla, asioita, joita haluan olla isona. Ensimmäinen kohta, tiedenainen. Toinen, rohkea. Kolmas, hieman erilaisella käsialalla kuin muut, ikään kuin se olisi lisätty tarkkaan harkittuaan. Ihminen, joka puhuu näkymättömien puolesta. Marianna luki 3 kohtaa. Katsoi tytärtään, joka ei ollut huomannut hänen läsnäoloaan. Seisoi siinä, pienen asunnon hiljaisuudessa, joka oli selviytynyt sitä kokoa suuremmista asioista. Hän ei herättänyt sohvia, ei sanonut mitään. Vain taittoi vihkon sivun varovasti seuraavalle tyhjälle sivulle ja jätti kynän viereen. Sitä varten, mitä tulisi seuraavaksi. Tarinan loppu. Jos Mariannan matka kosketti sydäntäsi, tiedä, että se on tehty samoista kuiduista, jotka muodostavat jokaisen ihmisen, joka on ollut näkymätön ja löytänyt voiman tulla nähdyksi. Meillä on paljon lisää tällaisia tarinoita kerrottavana. Tilaa kanava, jotta et missaa yhtään lukua, jätä tykkäys, jos tämä tarina ansaitsi tulla kerrotuksi, ja kerro meille kommenteissa, mikä hahmo jäi sinuun eniten? Benita sohvi vai Marianna kellarista, joka ei unohtanut kuka oli? Vastauksesi saa tämän tarinan jatkumaan.